kun me itselleen tärkeitä asioita, niin silloin aika on menettänyt täysin merkityksensä. Mä en laske tuntia. Ajan arvo on siinä käsillä olevassa hetkessä. Ja sen ajan arvo on mulle tosi mittaamaton. Se on täysin mun omissa käsissäni. Ja mä teen just niin kuin mä parhaaksi näen. Tietynlaiset unelmat vaatii sitten myös uhrauksia. Mutta sitten toisaalta niin unelmi eteen kun joutuu tekemään töitä ja saa tehdä töitä, niin jos joutuu vähän kärsimään, niin sitten nauttii sitä enemmän kuin on valmista. Mun mielestä kellojen merkitys pelkästään ajan mittana, se on hyvin yksilöllinen tapa ajatella aikaa. Ja mä näin kellon muistuttamassa siitä, että aika on rajallista ja aika kannattaa käyttää mulle itselle tärkeisiin asioihin. Tämä aika on mun omaa omaisuutta ja mä sijoitan sen just niin kuin itsestäni parhaalta tuntuu.